miten se pysäytti ajan? Se nukutti ne. Nukutti? Millä tavalla? Laittoi unihiekkaa. Hiekkaa. No niin, ja sitä unihiekkaa meni sen päälle. Niin, taisi mennä. Tekikö se jonkun liikkeen? Hei! Ei se. Nyt ne heräsi. Katsopa taaksesi. Taakse. Ei tapahdu mitään. Sinne äsken ne liikkuu. Hei! Jos taputetaan kaikki yhdessä. 1, 2, 3. Ei minua kyllä nukuta yhtään. Ei väsytä minuakaan ollenkaan. Ihme juttu. Näitä minä sinä nukahtanut. Niin olisin minäkin nukkunut tosi pitkä. Paljonko kello nyt on? Odota. Se on vieläkin 12. Kyllä, se on 12. Ethän sinä tiedä, paljonko kello on. En minä mitään sanonutkaan. Sanoit, ei täällä ole ketään oteta. Olenhan minä täällä. Toi Majava puhuu. Ei Lelut osaa puhua. Osaan minä. Niin, hei vaan. Minä heräsin henkiin, kun nukkumatta heitti minun päälleni unihiekkaa. Unihiekkaa? Eikös unihiekka nukuta eikä herätä? Se nukuttaa vaan. Niin, se nukuttaa lapsia, mutta meidät lelut se saakin heräämään henkiin. Mutta mistä sinä sait unihiekkaa? Nukkumatilta varmaan. Miten voisit nukkumatta jämsiä? Mutta missä nukkumatti on? Eikö herra unohtanut meitä kokonaan? Se on siepattu. Se on siepattu. Onko täällä jotain jälkiä nukkumatista? Onko nukkumatti unohtanut tänne jotain? Näettekö te? Onko täällä mitään, mitä nukkumatti on siellä jättänyt tänne? Joo. Oma myssy. Myssy? Kappas, niinpä se onkin. Nukkumatin myssy. Meidän täytyy lähteä viemään sen hänelle takaisin. Niin, sen korvathan palentuu tuolla pakkasessa, jos ei saa lakkia takaisin. Teidän minä en lähtisi minnekään. Siellä voi olla vaikka kylmää tai pimeää. Mutta tämä on tärkeää. Nukkumatti täytyy pelastaa ja lakki täytyy viedä hänelle takaisin. Kyllä Majava on oikeassa, emme voida lähteä tuonne pakkaseen ja pimeään, sitä paitsi isä on kieltänyt meitä. Isä on kieltänyt. Ei voida mennä, tytti, odota. Täällä on jotain jälkiä. Tytti. Menkää te vaan, minä jään tänne pitämään vahtia. Odottakaa, minä tulen mukaan! Tytti. Näkyykö niitä jälkiä, mistä sinä puhuit? Ei, ne taisivat loppua tähän. Mitä me nyt sitten tehdään? No, tuossahan on tuo suuri metsä. Jos minun täytyisi piiloutua tai piilottaa jotakin, niin minä käyttäisin hyödykseni tuota suurta metsää. Se on aika pimeä, ei siellä varmaan ketään ole. Miten sinusta voi tulla lentäjä, jos sinä pelkäät metsiä? Mennään. Mennään, mutta odota. Laita vaatteita ensin päälle. Joo, mennään. Hetkinen! Siellä voi olla niitä. Mitä niitä? Tontut on vienyt sen. Mölöjä! Mitä ne mölöt on? Tonttuja. Jos minä olisin sinä, niin en nauraisi. Nimittäin minä juuri äsken näin, ja sinä voit todistaa, että 2 mölöä kaappasivat nukkumatin. Oiko ei täällä näy mitään? Mitä sinä tarkoitat? No, että 2 mölöä sieppasivat nukkumatin. No, Miltä Tontut mölöt sitten sieppas. näyttivät?
muista. Piilouduin moottoripyörän taakse ja kuuntelin vaan. Miten sitten voit tietää, että ne olivat jotain mölöjä, jos et edes nähnyt niitä? No ei mikään muu otus pidä sellaista ääntä. Näittekö te mölöjä? Miltä ne näyttivät? Vihreältä. No, oliko ne pieniä vai Isoja. Isoja. Sitä suuremmalla syyllä mennään metsään. Sielläkin on vihreää, ne varmasti siellä. Tulkaa. Totta. Odota, mennään. Kuunnelkaa hei. Kuusten takana. No niin, nyt ne on ne täällä. Eikö ole? Joku itkee. Se on tonttu. Eikö ole mun prinsessa? Kyllä. Minä olen prinsessa. Adalmiina. Eleonora Josefina. Hetkinen siis. Adalmiina. Eleonora, Josefina. miksi sinä prinsessa itket? Minulla on kohta syntymäpäivät. Mutta eihän milloin pitäisi olla surullinen. No ei niin! Kukaan ei laula minulle. Hei! Hei! Mehän voisimme laulaa yhdessä prinsessalle onnittelulaulu. Joo, hyvä idea. Miten mä muistan meidän nimen? Prinsessa Adalmiina. Eleonora. Josefina! Hei, kuinka moni teistä osaa laulaa paljon onnea vaan? Nostakaa käsi ylös. Eikö Hyvä. osaa laulaa? Tosi moni osaa laulaa. Hyvä juttu. Hei, tehdään niin. Se nimi on aika pitkä. Siinä on kolme nimeä, jotka pitäisi kaikki muistaa. Jaetaan yleisö 3 osaan. Majavan edessä oleva yleisö voisi laulaa siinä vaiheessa, kun lauletaan tuo nimi. Prinsessa. Adalmiina. Niin. Ja minun edessä oleva yleisö voisi laulaa minun kanssa yhdessä sen toisen nimen. Eleonora. Joo. Ja tytin edessä oleva yleisö tytin kanssa yhtä aikaa. Josefina! Kyllä. Kokeillaan. 1, 2, 3. Adalmiina. Eleonora. Josefina! Kokeillaan vielä. Adalmiina. Eleonora. Josefina! Hyvä. Kokeillaan laulaa ihan alusta asti koko paljon onnea vaan. Onnittelulaulu. No. 1, 2, 3. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea prinsessa Adalmiina, Eleonora, Josefina! paljon onnea vaan. Otetaan uudestaan. 1, 2, 3. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea prinsessa Adalmiina, Eleonora, Josefina! paljon onnea vaan. Se meni hyvin. Minä käyn hakemassa prinsessan ja yllätetään hänet tällä laululla. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea prinsessa Adalmiina, Eleonora, Josefina! paljon onnea vaan. Kiitos.
Mahtava idea. Mutta meidän täytyy pelastaa Nukkumatti ensin. Aivan, Nukkumatti on siepattu. Niin, Mölät sen teki. Mutta sehän on kauheata. Tontut sieppasi sen. Mutta se selittää sen, että miksi minä en saanut kauneusuniani sinne. Mistä sinä olet kyllä jo tarpeeksi kaunis. Oletko todella sitä mieltä? Me olemme kyllä kaikki sitä mieltä. Minä voin lähteä teidän kanssanne pölöjahtiin. Voi tokkiinsa! Seurassa on aina paljon mukavampaa. Mars matkaan! Onne! Näin kun yksi vilahti tuonne kuusten taakse. Kuusten taakse. Ja on Nukkumatti ja meitä. Ja Nukkumatti sen Nukkumatti. Mölät sieppasi Nukkumatin. Mitä me vielä odotamme? Teitä, arvon prinsessa. Niin, tietenkin. Koska se karhu. Joko mennään? Joo, lähdetään. Mihin te oikein jäitte? Meni vahingossa väärään suuntaan. Mikä se oli? Mistä tuo ääni kuuluu? Nyt on niitä mölöjä! Ja mistä kuului? Tuolta. Tuolta. Mennään sinne. Ei mennä! Tule, mennään! Mistä suunnasta? Tuolta. Tuolta. Tuonne. Ei kuulu enää. Näkyykö siellä mitään? En minä näe mitään! Oli ne tontut, jotka sieppas sen. Mä näin. Ei ainakaan Mölö! Eivät pidä tuomassa ääntä. Tuo kuulosti kyllä joltain metsän eläimeltä. Metsän eläimeltä. Joo. Se oli tonttu. Eikö ei tontut pidä tuollaista ääntä? Harjuuko Se oli tontut? niiden pomo. Jos on joku metsän eläin, niin mikä metsän eläin karjuu tuolla tavalla? Kauhu. Karhu.